maalataan sotamaalaus itselle mudalla tai ammutaan singolla ja heitetään käsikranaatteja, että kaikkea löytyy. Nämä tietysti tällä tavalla niin kuin varjonyrkkeilynä. Joo, aivan, aivan. Perinteisin on se, että haetaan tuolta kulmasta jousia, ammutaan nuolia ja sitten ehkä viimeinen on keihäs tai sitten piilotettu veitsi, mutta hauskin taisi olla se, haettiin sinkokulmasta ja otettiin korkea polviasento ja pistettiin tähtäimet paikalla ja laukastiin sinne vastustajan kulmaan. Onko tällä symboliikalla myöskin tarkoitus vähän pelotella vastustajaa? Joo, kyllä siinä haetaan, nimenomaan tässä haetaan henkistä yliotetta, mutta kyllä jos joku ampus meidän kaverit kuvannollisesti singolla, niin kyllähän se olisi ennemminkin hauskaa ja hyvää viihdettä. Marius Romas Klimavicius Liettuasta, hän edustaa Titanas-seuraa ja valmentajan Marius Misiunas. Vieraita nimiä. Romas on otellut kuitenkin tannykkelyn ehkä legendaarisinta legendaa Jomhodia vastaan. Mitä me tiedämme liettualaista tainyrkkeilijöistä? Liettualaiset tainyrkkeilijät ovat aika ennakkoluulottomia, että myös hekin tulee pienestä maasta, mistä on tavallaan vaan niin kuin enemmän vaan näytettävää, että ei ole mitään menestyksen taakkaa harteilla, että sieltä tullaan aika kovaa. Tässä nähdään Romas hakee käsi ja ylävartalo asento on sellainen, että Romas pyrki lyömään ja sieltä tuli kiertokyynärpää ja näytti Marilaan hiukan osuvan joko suojaukseen, mutta pää pikkasen taas tärähtää. Toi kyynärpää on tällä Romaksella erittäin vaarallinen, että kun hän otteli Jomhodia vastaan, hän onnistui lyömään Jomhodille aikamoisen haavan suoraan otsaan ja ottelu oli jopa lähellä keskeytyä, mikä olisi Jomhodille merkinnyt ensimmäistä tappiota pitkiin aikoihin ja varmasti Romakselle olisi tullut paljon nimeä, mutta Jomhod pystyi tilanteen selvittämään ja ottelu sitten kääntyi toisinpäin ja Romas hävisi keskeytyksellä. Tuossa näkyy, että Romas on varsin hyvä käsistään ja äskeinen tuo kääntökyynärpää isku on, voisi sanoa, että tainyrkkeilyssä kohtuullisen harvinaista. Minkä vuoksi näitä tällaisia kääntöpotkuja tai takajalan potkuja ei tainyrkkeilyssä näy? Hyvin monessa muissa kamppailulajeissa, itämaissa kamppailulajeissa, ne ovat varsin yleisiä. Joo, tuo kääntökyynärpään on siitä hyvä, että sen pystyy lyömään kyllä niin nopeasti, että siinä ei kaverille jää aikaa. Noi kääntöpotkut, missä käännytään, vartalo kääntyy, selkä kääntyy hiukan aikaa, niin se on vähän hiukan vaarallinen, jos sen tekee liian hitaasti, mutta jos kaveri on riittävän nopea ja ajoitus ja paikka hyvä, niin miksei semmoista potkua voi tehdä, mutta aika vähän niin Taimaassa näkyy, että mä luulen, että se on ihan ottelemisen evoluutio ansiosta kadonnut, että se on vaan yksinkertaisesti ollut sellainen tekniikka, mistä on liian helposti päästy rokottamaan vastusta, mutta tuo kääntökyynärpää on kyllä semmoinen, että hyvässä paikassa sillä pystyy tekemään paljon paha aikaiseksi. Tiedän, on itselläkin vähän kokemusta siitä, kun sparrasin oman poikani kanssa, joka tainyrkkeilyä on jonkin verran harjoitellut, niin tuli aika monen mälli keskelle kolvia. Tässä nyt ottelu tunnelma tiivistyy. Varsin tasaväkiset ottelijat, hyvin samankokoisia, molemmat pitävät hyvin suojauksensa, ainakin tässä vaiheessa ottelua. Romas selvästikin kuitenkin aktiivisempi käsillään ja Jarno sitten jaloillaan. Joo, toi Romas tuossa just yrittää, eli käsillä pyrkii hakemaan, mutta hän hakee myös yläpotkuja, mitkä aika yllättäviä, kun tulee ensiksi lyöntejä, sitten haetaan alas ja sitten tulee noita kovia lyöntejä ja kyynärpäätä. Jarno oli taas lähellä erittäin vahva, mikä on Jarnon tavaramerkki, ja siitä pystyi katkaamaan noita kovia lyöntejä ja kyynärpäätä. Jarno oli taas lähellä erittäin vahva, mikä on Jarnon tavaramerkki, ja siitä pystyi katkaisemaan kaveria. Tässä nähdään, Romas on hakenut Jarnon kulmaa, ja tässä täältä tullakin se kyynärpää. Joo, mutta se ei onneksi osunut Jarnoon. Takajalan potku, jonka Romas poimii. Ei pysty käyttämään sitä hyödyksi. Siinä potku voitti lyönnin.
tässä Jarno hakee lähelle ja heittää. Ja tässä nähtiin hyvin, miten Jarno käytti vastustajan liikettä heittoon hyväksi. Hän ei juuri käyttänyt siihen voimaa. No mitä arvelet, kehätuomarit ovat nyt seuranneet yhden erän tätä ottelua. Jos itse istuisit tuossa kehätuomarissa, niin tuomarina, niin kumpi olisi ensimmäisen erän jälkeen etulyönnissä? Nyt en ihan niin tarkkaan katsonut, mutta kyllä se aika tasaväkistä oli, että Jarno ehkä oli pikkasen parempi noilla potkuilla, mutta olisi täytynyt kyllä keskittyä ihan täysin, että voisin sanoa, että kumpi oli ihan täysin parempi. Kuinka vaikeaa tuo tuomarityöskentely ylipäätään on? Ottelu on aika nopea tempoista ja kiihkeää. Millä tavalla tuolta alaviistosta pystyy ylipäätään näkemään ottelun kulun ja eri tekniikoiden perillemenon? Se on sellaista hommaa, että siihen täytyy keskittyä tarkasti ja sulkea mielestään kaikki muut asiat pois, myös senkin, että tuntee ottelijoita ja joskus jopa saattaa valmentaa niitä. Se ei saa vaikuttaa siihen arvostelun pätkääkään. Kuinka yleistä tällainen kotiinpäin vetäminen tainyrkkelyssä on? No, mä en tiedä, onko se yleistä, mutta siinä ei mitään hyötyä, koska jos vedetään kotiinpäin, pistetään aina omat kaverit voittaa, niin nehän voittaa väärillä tuomioilla siinä tapauksessa. Ja sitten viime kädessä, kun mennään MM-kisoihin, niin eipä sitä enää sitten mitään iloa niistä kotiinpäin vedosta olla. Jotenka ei me vedetä kotiinpäin yhtään. Jarno Marila on varsin rauhallinen ottelija. Tässä hän ei paljon energiaa kuluta turhiin liikkeisiin. Ylipäätänsä jos tainyrkkeilijöiden ja vaikkapa perinteisen nyrkkeilijöiden välistä kehätyöskentelyä vertaa, niin tainyrkkeilijät näyttävät usein seisuvan miltei paikallaan. Joo, eli tuo kehärentous, mitä nyt Jarno tässä näyttää, eli ollaan vaan rauhallisesti tuossa, ei jännitetä ylimääräisiä lihaksia, jolloin energia säästyy kaikki. Ja just katsotaan vaan paikkaa, sit kun tulee, niin haetaan sieltä osuma. Kaikki ylimääräinen liike polttaa energiaa ja väsyttää ottelijaa. Vaikkakin ottelijat on huippurheilijoita ja huippukuntoisia. Kuka on ikinä edes otellut edes vähänkään aikaa tai kokeillut edes parannasta, niin tietää, miten valtavan raskasta se voi olla. Tässä nyt vaihdetaan tiuhan tahtiin alapotkuja. Kummatkaan ei oikein blokkaanut. Jarmon blokki jäi vähän eteen. Sieltä taas Tomas, aika vahvat on nuo lyönnit, pikkasen jäykkä, mutta kyllä myös voimaa valtavasti on, mutta Jarnon suojaus kyllä pitää hyvin. Oi, sieltä tuli yläpotku aika hyvin, melkein käden yli nousi. Tässä näkee, että Jarnolla on selvästi ylempänä tuo suojaus kuin mitä Romaksella. Tai nyrkkeilyssä, kun ei jaloissa esimerkiksi ole suojuksia ja potkut ovat varsin kovia ja ne tulevat täysille perille asti, niin suojaus on ensiarvoisen tärkeää. No niin, nyt tässä Jarno sai pyöritettyä Romaksen tuonne kehäkulmaan. Mitään kovin dramaattista siinä ei kuitenkaan tapahtunut ja ottelu pääsee jatkumaan. Joo, siinä Jarno teki taas ihan saman, eli kaveri kun työnsi eteenpäin, niin tavallaan käytti kaverin liike-energia, eli käänti sivulle, käänti selän menosuuntaan, jolloin kaveri lensi sinne köysiin ja sitten pystyi vielä samalla pyörähdyksellä jatkamaan polvin, mutta siinä nyt kaveri oli maassa, jolloin Jarno ei vienyt sitä polvea loppuun asti. Ja tuossa nähdään nyt Jarnon vahvuutta. Näette, kun pihdit hakee sinne niskaan ja vastustaja tunsi, että nyt kannattaa lähteä alta pois. Ja tämä on tuomarille myös samalla merkki, että vastustaja on heikompi, jolloin Jarno kun puhuttiin aikaisemmin sitä kilpajuoksuperiaatearvostelusta, niin Jarno kyllä ottaa siitä pikkusta johtoa koko ajan tuolla tyylillä. Jarno pitää käsiä ylhäällä saadakseen nuo pihdit nopeasti uppoa, ja koska Romas on kova lyöntinen, niin täytyy sitä päätä suojella. Ja tässä taas nähdään, miten Romas on valtavan paljon heikompi kuin Jarno. Ja sieltä tuli sivukyynärpää, hyvä askel ensiksi eteenpäin ja sitten leikkaava isku yläviistosta, joka oli lyöjälle on aika vaarallista. Nyt kaksi erää on käyty ja tämä toinen erä oli selvästi mielestäni Jarnon erä.
Joo, se oli ihan selkeästi Jarnon erä, että tässä nähdään Jarnon suoritteita. Tämäkin tilanne oli ihan selkeä Jarnon. Olikohan tässä se yläpotku, tässä oli tuota alapotkujen vaihtelu. Jarnolla on vähän kiire tässä, tuossa ei ollut maltti blokata. Omasta suorituksesta jos kaatuu, niin sen tavallaan menettää. Ja tässä tuli tämä yläpotku. Se ei ihan estoutta päässyt tuonne tulla, mutta siinä pääsi vähän kättä olla välissä. Tässä nähdään, kun Romas pistää kaikki peli. Nyt nähdään se heitto. Kaveri työntää ja siitä kääntö sivulle ja polvi perään, ja minkä Jarno ei vienyt loppuun asti. Romas oikein rynnistää tuon lyönnin kanssa, että se pistää koko kropaa siihen lyöntiin. Ja tässä tämä just erä lopussa ollut sivukyynärpää. Siellä sitten lihaksia ravistella yritän saada ne maitohapot sieltä liikkeelle. Siellä muuten katsomus näkyy Mappela Lehtonen, mikä hän voitti Kings Cupin tuossa. Anteeksi, joo, kyllä hän voitti sen joku vuosi takaperin. Eikö hän tullut kuuluisaksi aivan muista ansioista? No, joo, Mappela haluaa kuitenkin tämän nyrkkeilypiiristä tulla ja tämän nyrkkeilystä, mutta hänhän oli tässä eräässä TV-sarjassa mukana, mistä tuli myös niin kuin suuremmalle yleisölle tuonne. Kyllä, ja varmasti keräsi yleisön, tämän suuren yleisön sympatiat myöskin tässä Tosi TV-sarjassa. Ottelun kolmas erä on käynnistymässä ja avustajat on määrätty poistumaan kehästä. Molemmat ottelijat ovat vielä varsin hyvävoimisia. Näyttäisi siltä, että tuo Romaksen otteluasento on hieman erilainen. Hän tulee enemmän kylki edellä vastaan. Joo, että se kieli siitä, että Romaksella on varmasti paljon kokemusta nyrkkeilystä. Ja toi näkee tuo lähiottelu on Romakselle aivan myrkkyä. Että on siellä aivan ihmeessään, että mitäs nyt tapahtuu, kun Jarno raskaat pihdit laskeutuvat niskaan kiinni. Ja sitten tulee valtava vääntö. Ja tässä taas nähdään, että ei ole mitään vastusta, että lähiottelu ei ole ilmeisesti harjoiteltu. Siellä nyt alkaa Jarno, ja Jarno tietää olevansa paljon vahvempi ja hakeutuu lähiotteluun. Nyt Romas ravisteli käsiä, että alkaa iskuteho lähtemään, ja nyt alkaa Jarno viemään varmasti ottelua helpommin ja helpommin. Siinä etumaisen jalan kiertopotku osui hyvin perille, ja Roman kävi kanvessa. Hyvin usein tuolla kanvissa käynti johtuu kuitenkin siitä, että ottelija liukastuu. Aina välttämättä kysy ei ole niin kovinkaan dramaattisessa tapahtumassa, mutta tässä ottelu on nyt kyllä selvästi kääntynyt ja kohta varmasti on odotettavissa. No, enpä mene asioiden edelle vielä. Jarnon etumainen jalka on tosi terävä. Joo, Jarno pystyy sillä hallitsemaan, että etujalan potku on erittäin hyvä sillä, kun kroppaa ei tarvitse niin paljon kääntää, ja sitten pystyy palautumaan aika nopeasti normaaliin asentoon, josta pystyy sitten jatkamaan mitä suorituksia hyvänsä. Nyt varmasti taas, joo, Romas hakeutuu mieluummin kanveisiin turvaan, kun jäi tuohon Jarnon voimakkaiden pihtien riepoteltavaksi, ja sehän sopii Jarnolle hyvin. Nyt Romaksella kyllä näyttäisi olevan aseet aika vähissä, että kädet ei enää jaksa, siinä haetaan vähän ravistelua sieltä ja Jarno vaan painaa hyvällä suojauksella eteenpäin ja hakee osumia koko ajan etujalalla ja taas ravistellaan käsiä sinne. Tässä Jarnon tuo ottelutaktiikka näyttää päättävän läpi ottelun. Hän on otellut rauhallisella tyylillään